siinä kun me oltiin menossa siihen tapaamiseen, niin poliisit oli siinä, ne veti mut vaan sivuun. Yhtäkkiä, mä oon mitä 15-14-vuotias. Ne vetää mut sivuun ja ne sanoo mulle tälleen, se oli ihan off record, ei mitään niinku, mä en usko, että siitä on mitään pöytäkirjaa. Ne sanoo mulle, että hei, että jos sä nyt kerrot meille, missä sun isä on, tarkan paikan, tai jos sä tiedät siitä mitään, mitä sä voit kertoa meille, niin me päästetään sus heti vapaaksi. Mun nimi on Ronnie True ja tää on TrueCast. Vai totuudella on väliä. Mun nimi on Ronnie True ja tää on TrueCast. Tällä kertaa vieraana somepersona Akamin isä Arman, joka on pitkän linjan rikollinen ja tälläkin hetkellä vankilasta lomalla tätä haastattelua varten. Sä pakenit sun viimeisintä tuomioon 7 vuotta ja joudut Europolin etsityimpien rikollisten listalle. Lopuksi pystyt sun poikaa Akamia ilmiantaa sut KRP:lle, jonka jälkeen sut vangittiin Suomessa. Tänään mä selvittää, mitä tää kaikki tapahtui ja minkälaista sun elämä on ollut. Tässä jaksossa mä kysyn myös Akamilta itseltään, miten nämä sun hölmöilyt on vaikuttanut häneen ja hänen elämään. Tervetuloa Arman. Kiitoksia paljon. Miten menee? Ihan hyvin menee, kiitos. Kiva, että pääsit haastatteluun. Niin tulet suoraan vankilasta. Niin on. Miten menee vankilassa? Ihan hyvin menee, ei mitään erikoista. Ei valittamista? Ei valittamista, kaikki on hyvin. Minkä ikäinen sä oot nyt? 47. Sä oot syntynyt Kurdistanissa ja vietit sun lapsuuden keskellä sotaa. Kyllä. Minkälaista se oli? Mä oon 77 syntynyt ja 80 alkoi sota ja 88 asti. Ja vaikeeta oli, mutta loppupuolella oli jo silleen, että lentokoneita kun tuli, että me juoksettiin katolle että katsomaan, että mihin se osui ja muuta. Että se oli joka päivästä homma. Ei se tottu? Niin. Siihen tottu, vaikka onkin vähän älytöntä, niin kuin tolle sanoo, mutta kun on sota koko ajan, sitten on sota koko ajan, että sitten sä elät sen kanssa. Se on kyllä hurjaa, että joutuu kasvaan noin ja lapsena joutuu keskelle sotaa. Kyllä. Ihan sairasta. Kyllä. Mikä on sun pahin muisto sieltä Kurdistanista ja sodasta? Pahin muisto on se, mitäkö voisi olla? Pahin muisto on se, että silloin kun karattiin mun mielessä enemmänkin. Vaikka oli 8 vuotta sota, joka päivästä sitä nähtiin, mihin se osui, mitä tapahtui, mitä TV:ssä. Tai oikeastaan TV:tä ei tarvinnut paljon katsoa, kun katsoi vaan katolta, että mihin se osui. Mutta se oli paha sitten, kun kurdilaiset tuli valtaamaan ja sitten sen jälkeen Saddam Husseinin hallinto valtasi takaisin. Tämä oli paljon myöhempää silloin, kun mä olin jo 11-12. Sitten me karattiin ja kaikki oli katastrofi, kauheita. Joudutteko tavallaan se alue vallattiin ja te joudutte evakkoon, te joudutte lähteä sen valtauksen alta pois? Joo, jouduttiin. Kurdilaiset tuli valtaamaan, oliko se 91 vuonna. Ja sitten sen jälkeen Saddam Husseinin hallinto tuli valtaisi sen takaisin. Sitten me karattiin siinä. Ihmiset karkasivat silleen, että ei ollut mitään mukana. Autolla mentiin siihen asti, mikä mentiin 40-50 kilometriä omasta kaupungista, Erbilistä. Ja sitten sen jälkeen käveltiin vuoristoa pitkin Turkkiin. Ja samalla helikopteri ampuu koko ajan. Sä näet sen, että se suoraan ampuu ihan meitä kohti. Siviileitä? Siviileitä, joo. Se oli kauhein. Minkä ikäinen sä olit tuolla pakomatkalla? No se tapahtui 91. Ja mä oon 7 syntynyt. Oliko me 14, 13, 14? Joo, sun vanhemmat oli sun mukana pakomatkalla, oliko? Joo, vanhemmat oli mukana ja sitten siitä rajalle sitten käveltiin ja Turkkiin päin vuoristossa mä näin omiin silmiin, että ihmisiä kuoli siinä matkalla ja ei jaksanut enää. Siinä vuoristossa oli kylmä, tuuli kovasti. Lapsia oli siinä maassa. Laukut, tavarat oli, mitä kuka oli kerennyt ottaa mukaankin. Ja se on se kauhein siinä. Ihan sairasta. En osaisi kuvitella minkälaista tommonen on. Ja sitten vielä että sun vanhempien näkökulmasta, että totta kai sullakin on ollut hätä, mutta ajattele mikä hätä sun vanhemmilla on ollut, koska sä oot heille varmasti kaikki kaikessa ja he yrittää mahdollisimman paljon viedä sua turvaa. Joo, meillä on vähän silleen, että sitten kun me ollaan 13, 12, 14-vuotiaita, me ollaan jo aikuisia. Että meidän kulttuurissa, että jo ruvetaan hoitaa jo perhettä niin sanotusti. Että mullakin oli sisaruksia, kantoin niitä, kun ne oli niin pieniä ja muuta. Ja
vuoristosta, vaikka ei itselle ollut edes kenkiä jalassa enää. Että ne oli kaikki mennyt ja muuten. Teillä kävi silleen, että selvisitte siitä matkasta ja te pääsitte Turkin rajalle. Kyllä. Ja siellä oli jotain tämmöisiä viranomaisia, jotka osasivat siellä odottaa jo pakolaisia ja ne otti teidät vastaan. Joo. No siellä oli se YK:n järjestämä avustus, niin sanotusti leirintäalue ja Turkin valtion kanssa tietysti. Ja siellä jaettiin niitä teltoja perheille ja siitä tuli sellainen niin kuin keskus, missä oli täynnä teltoja ja me elättiin siellä ja se vähän helpotti, vaikka me asuttiinkin siellä jossain sellaisessa paikassa, mikä oli kaukana kaikista asioista, mutta avustuksia tuli lentäin, ne heitti niitä varjoheittimelle, mikä ne on ne laskuvarjoilla niin kuin pakettia ja sitten oltiin muutaman kuukauden siinä ja siinä oli tosi paljon porukkaa. Minkälaiset elinolot tuolla leirillä oli? Toihan oli tommonen telttamainen pakolaisleiri. Joo, kyllä. Minkälaiset elinolot siellä oli? No ei se kiva ollut, mutta sen jälkeen, mitä me oltiin kokenut siinä matkalta, sehän oli Pelastus, joo, kyllä. Ja ties ainakin olevasti turvassa, ettei kuolisi. Niin, turvassa ja ruokaa on ja muuta. Ja kyllä siellä meitä aika hyvin otettiin vastaan ja hoidettiin. Tosi hyvä kuulla. Minkälainen perusarki tuolla leirillä oli? Ei oikein mitään erikoista. Herät aamulla, jos sä nukut yöllä, sitten pistät tulille ja muuta ja ruvetaan tekemään ruokaa muuta. Että ihan kaikki auttoi kaikkeen niin kuin siinä, että jos naapurille ei ollut jotain, niin toinen antoi ja toisille ei ollut jotain, toinen antoi. Että se on niin kuin kaiken... Niin yhteisö on niin kuin siinä. Ihan tosi hyvä. Mitä peruskoulu ja tommonen hoitut on kaiken keskellä, kun siellä oli varmasti paljon lapsia? Järjestettiinkö se jotain opetusta lapsille? Me oltiin vaan muutaman kuukauden. Muistaakseni oliko me joku 3 kuukautta. Tai meidän perhe oli siinä 3 kuukautta. Ja ei siinä ollut mitään opetusta unnon muuta tällaiset. Ja ne lapset, jotka siellä oli, niin sitten ne jää ilman koulua? Ilman koulua tietysti sen ajan jo. Jossain vaiheessa, niin kuin sanoit, että olitte muutamia kuukausia siellä, niin te pääsitte Turkin pääkaupunkiin sieltä. Joo. Eli Turkki otti teidät pakolaiseksi? Tai me oltiin jo Turkissa. Mutta teidät otettiin sinne pääkaupunkiin sieltä leiriltä pois ja... Tai sieltä se sai itse lähteä sitten vapaasti. Ajan myöten. Annettiin luva, että voi lähteä, jos haluaa lähteä siitä leiriltä pois. Ja sitten meidän perhe päätyi siihen, että me haluttaisiin mennä jatkaa eteenpäin. Ja kun Kurdistanin puolelle ei ollut menemistä, koska siellä oli se Irakin hallinto ja kaikki oli niin kuin sekaisin ja kukaan ei tiennyt, että mitä on jäljellä, mikä ei ole jäljellä. Ja sitten me vaan mentiin eteenpäin sitten. Ei meillä ollut mitään niin kuin päämäärä muuta kuin, että mennään nyt johonkin kaupunkiin ja katsotaan siitä niin kuin eteenpäin, mikä niin kuin, miltä elämä niin kuin näyttää, mihin niin kuin suuntaan. Ette sitten päätynyt lopuksi Turkin pääkaupunkiin? Joo, Ankara päädyttiin jo. Miten te saitte sieltä katon pään päälle ja asunnot ja tämmöiset? No se sama, niin kuin, että me jatkettiin siellä niin kuin YK:n kautta. Aluksi meillä ei ollut mitään rahaa, ei siis mitään. Ja mä jouduin niin kuin heti mennä töihin, vaikka mä olin vielä lapsi. Mä menin yhteen ravintola tiskaamaan. Meitä oli 6 hengen perhe. Ja isä ei ollut silloin ihan täysin kunnossa. Ja muutenkaan ei ollut kaikille niin kuin töitä. Eli äiti oli ainut, kuka olisi voinut tehdä töitä, koska isällä ei ollut siinä mahdollisuus siinä hetkenä. Ja äiti oli kotona ja muut lapset oli pieniä. Eli mä olin ainut, kuka voi tehdä töitä. Ja mä tein töitä, mä menin aamulla aikaisin ja tulin illalla. Ja mä sain sovittua sen pomon kanssa, että päivittäin mä saan rahaa sen takia, että mä vien sitten perheelle niin kuin rahaa, että voisi niin kuin syödä. Että tällä tavalla se jatkui jonkun aikaa. Sitten se tilanne rupesi vähän menemään paremmin ja muuta. Ja sitten siihen tuli tuo YK-järjestö. Meille kerrottiin, että me voitaisiin niin kuin mennä sinne ilmoittautumaan pakolaiseksi. Ja me mentiin sinne pakolaiseksi ilmoittautumaan ja sitten siinä meni oma aika. Ne rupesi antamaan jotain, mä en nyt muista, että oliko se jotain 152 tai 300, joku maks $200-300 per perheelle, että pystyi elämään. Ja mä tein samalla koko ajan niin kuin siinä samassa ravintolassa, tiskasin siellä. Sitten
No, menisi kuitenkin paremmin. Ei ollut hyvä, mutta paremmin. Ja sitten jossain vaiheessa meitä kutsuttiin, että Suomen valtio, Suomen suurlähetystö on lähettänyt kutsu meille. Halutaanko mennä haastatteluun? Ja me haluttiin mennä haastatteluun. Me mentiin Suomen suurlähetystö haastatteluun ja ne haastatteli meitä ja ne päättikin siihen, että olisiko halunnut meidän perhe lähteä Suomeen pakolaiseksi. Sitten totta kai me haluttiin mennä. Meillä ei ollut mitään tietoa Suomesta. Suomi ehdotti itse teille sitä, joo, että tulisitte tänne. Joo, pakolaiseksi. Ja te ette aikaisemmin tiennyt Suomesta mitään? Ei mitään. Sitten kun ruvettiin kyselemään vähän Suomesta, ainoa asia, mikä tuli silloin, että on erittäin kylmä. Ei tiedetty mitään. No sitten jonkun aikaa odotettiin siinä ja sitten Suomen valtio järjesti meille kaikki paperit ynnä muut ja systeemit. Mutta tässä välissä meni kuitenkin 2,5 vuotta. Siitä 91 lähdettiin, 93 syyskuussa 16. päivä syyskuuta me tultiin Suomeen. Et siinä meni yli 2 vuotta pitkälti. Joo. Mä oon itse miettinyt monta kertaa, että miten tuo prosessi menee, mutta mua jotenkin yllätti se, että Suomi tulee itse tarjoamaan, että haluatteko se tulla tänne. Joo. Silloin ainakin oli silleen, että kiinteäpakolaisia otetaan muutaman 100 vuodessa. Suomi ottaa. En tiedä, onko nykyään olemassa ja minkälaista se on. Ja me oltiin kyllä erittäin kiitollisia ja tyytyväisiä. Tultiin Suomeen ja sitten mentiin Lahteen asumaan. Et meillä oli kaikki valmiina siinä. Mutta tässä välissä kukaan lapsista ei käynyt koulua, ei päiväkotia, ei mitään. Te olitte se turkisvaateita töitä ja yrititte selvitä. Kyllä, se oli niinku... Joo. Ja teidät saatiin tänne Suomeen. Tapahtuisi tämä prosessi teille vaivattomasti ja helposti? Jos tätä odotusaikaa ei odoteta, niin sitten teidät vaan siirrettiin tänne Suomeen, järjestettiin heti joku paikka, mistä saatte olla, vai tulitteko te tuommoiseen johonkin vastaanottokeskukseen? Ei, meillä oli valmiina Lahdessa kämppä ennen kuin me tultiin. Eli meille myönnettiin oleskeluluvat ja kaikki paperit jo valmiiksi Turkissa. Suomen suurlähetystö hoiti. Sitten kun me tultiin lentokentälle Vantaalle, siellä oli tulki valmiina, sosiaalityöntekijät valmiina. Sitten ne oli jo kämpä valmiina kalustettuna tuolla Lahdessa. Että erittäin hyvin meitä vastaanotettiin. Ja sitten mentiin Lahteen koko perhe ja sitten ruvettiin siellä asumaan ja sitten meille järjestettiin suomen kielen kurssia ynnä muuta sellaista bankin käyntiä ja virastojen käyntiä ja henkkareiden hommaamista ja muuta. Ja kaikki meni täydellisesti. Joo. Oltiin kiitollisia. Ihan tosi hyvä. Suomessa on mun käsityksen mukaan ihan täysin erilainen sosiaaliturva kuin Turkissa. Niin kuin aikaisemmin puhuttiin, että Turkissa ei varmaan ole mikään hirveän hyvä sosiaaliturva. Mitä Suomessa? Saitteko te heti tukia ja tommosia? Tarvitsisiko Suomi teille rahaa? No me saatiin. Meillä oli koti valmiina, mikä oli se isoin asia. Siinä oli kalusteita jonkun verran. Ja sitten meille hommattiin kurssit, koulut ja sitten meille avattiin tilit. Meitä avustettiin, että 100% Joo. oli. Moni myös pohtii sitä, että saako pakolaiset jotenkin enemmän tukia esimerkiksi kuin perussuomalaiset, niin oliko se perustoimeentulotukea vai ihan sitten jotain vielä isompaa, mitä te saatte? No en mä silloin tiedetty, että onko mikä Suomessa, että mikä on perus ja mikä on, mutta mä luulen, että ei meitä kohdeltu parempaa kuin se, mitä normi täällä, niin kuin sääntö ja laki on. Että ei ihan... Näin mä uskon kanssa. Joo, ihan perus. Mutta se on hyvä aina kysyä, koska tosi moni sanoo tuolla monesti, että on isommat tuet ja näin. Niin joo. Sen takia se on tärkeä kysyä. Joo, te saitte Lahdesta asunnon ja viihdyt sä Lahdessa? Joo, mä viihdyin Lahdessa ja mä kävin siellä suomen kielen kurssin läpi ja sitten mä kävin sen jälkeen Lahden kansanopistossa. Ja heti 94 vuonna jo kävin siinä ja sitten sen jälkeen menin Lahden kauppaoppilaitokseen. Sitten tulkaus kurssille meni ja elämä oli hyvä. Elämä oli tosi hyvä. Sä et jäänyt makaa sohvalle, sä rupesit heti opiskelemaan ja sä rupesit jossain vaiheessa yrittäjäksikin. Joo, yrittää yrityksiä. Joo, oliko se 97 jo? Vai 97 jo. Eka yritys mulla oli. Mikä yritys?
Mulla oli Heinolassa sellainen ruokaravintola. Ja sitten Heinolassa mä aukasin jo toisen 98 vuonna. Sitten rupesin Lahdessa aukaisemaan munnan muuta. Ja, mulla oli aika monta firmaa ja tein töitä. Mitä sä pärjäsit niillä firmoilla? Tuottiko ne elantoon silleen, että sä pystyt elämään hyvin? Joo, kyllä mun mielestä että ihan hyvin, että oli oma auto, töitä oli, raha oli sen verran, että voi elää. Ei ollut mitään valittamista. Kaikki meni hyvin. Kaikki meni hyvin ja oli kaikki kunnossa. Koet sä, että Suomi pelasti sun elämää? Kyllä mä koin. Tarjosko Suomi sulle parhaat mahdolliset elinolosuhteet, mitä kaiken ton sun elämäntilanteen keskellä pysty saamaan? Kyllä. Oletko kiitollinen Suomelle? Täydellisesti ja on erittäin kiitollinen, kyllä. Just ennen 2000-luvun alkuun kuitenkin kävi jotain ja sä ajaudut kaikista tästä huolimatta rikolliselle tielle. Joo. Miten se tapahtui? Sulla oli kumminkin yrityksiä kaikkea, mitkä tuotti sulle elantoa. Ja... Joo, mulla oli kaikki hyvin ja sitten mä muistan, oliko se 99 vuonna. Lahteen tuli yksi kaveri ja sitten se tuli muun luona asumaan väliaikaisesti ja hän käytti, sitten kun hän tuli, mä huomasin, että hän käytti heroinia ja rupesi leikkimään heroinin kanssa. Ja sitä ennen mä en edes poltanut tupakkaa, en kahvia juonut, en mitään. Kaikki oli kunnossa. Ja mä inhosin tosi paljon huumeita. Mä olin erittäin huumeen vastainen, että ei missään tapauksessa. Mutta sitten kun ruvettiin pitämään hauskaa ja mentiin ja tultiin ja sitten tämä kaveri oli siellä ja se oli niin helppo saataville heti sun omassa kämpässä. Että sitten kun rupesin itse käyttämään suoraan. Heroinia. Suoraan heroinia, joo. Siinä oli se elämäni yksi pahin virhe, mitä mä oon ikinä tehnytkin. Noihin aikoihin Suomessahan oli aika paljon heroinia liikkeellä siellä 90-luvun lopussa ja varmaan 2000-luvun alussa. Nykyään sitä ei onneksi enää ole. Yeah. Mutta se on varmasti yksi huume, missä on ehkä isompia yliannostusriskejä ja tulee paljon kuolemantapauksia. Mutta siitä, että sä rupesit käyttää heroiinia, ei ollut kumminkaan pitkä matka siihen, että sä rupesit myymään heroiinia. Joo, mä rupesin käyttämään silleen, että yhtäkkiä huomasin 6-7 grammaa poltin. Ja mä en ole hihaa ja tällaista käyttänyt ikinä. Mä itse pelkään neuloja, enkä tykkää vedestä ollenkaan. Ja sitten 6-7 grammaa rupesin polttaa sitä. Päivässä? Päivässä, joo, päivässä. Sitten kun rupesi yhtäkkiä niin kuin elämä muuttumaan. Sä luulit, niin kuin kaikki on hyvin, mutta mitään ei ollut hyvin. Sä luulit, että kaikki on täydellisesti, mutta mitään ei ollut. Sitten rupesi niin kuin firman kanssa mennä silleen, että kun ei käy töissä, tai käyt töissä, käyt illalla vasta, kun sä herät vasta illalla, kun koko yön sä oot jossain pitämässä hauska tai muuta tai vetämässä muuta. Sitten elämä rupesi niin kuin pikkuhiljaa muuttumaan siinä. No, sitten ruvettiin myymään, mutta sitä ei mennyt kauan sitten. Tuli kiinniottoja. Sitten kun tuli kiinniottoja, mä jouduin vankilaan, niin mä olin erittäin tyytyväinen siihen. Koska ennen sitä mä yritin 2 kertaa lopettaa heroinin käyttöä, mutta ei ollut mahdollista. Yritin, mutta se oli erittäin vaikea. Se oli aika raaka olla riippuvainen heroinista. Sitten kun jouduin vankilaan ja sitten se loppui kuin seinä. Heroinia mä en ole sen jälkeen koskenut koskaan. Kyseessä on superkoukuttava huume. Superkoukuttava huume ja on kuullut myös tarinoita siitä, että kun siitä vierottaudutaan, niin se on hengenvaarallinen tila ensinnäkin, kun sä oot heroinin vierotusoireessa. Niin kyllä. Siihen voi kuolla siihen heroinin vierotusoireeseen. Ehdottomasti. Mutta vankila auttoi sut sitten eroon siitä. Minkä pituisen tuomion sä sait? No mä sain vajaa 3 vuotta. Joo. Tuomio. Ja sulle kävi nyt tälleen perinteisesti, että sulla oli elämässä kaikki hyvin, mutta susta itsestäsi tuli addikti, joka sitten rupesi vaikuttaa näihin sun elämän osa-alueisiin. Lopuksi et enää kyennyt hoitaa sun vastuita ja sitten sä rupesit myymään huumeita. Kyllä. Ja tää on varmaan aika perinteinen tarina, miten tää
tämä homma menee. Mutta sä et kuitenkaan ottanut opiksesi, kun sä vapaudut vankilasta. Sä rupesit uudestaan myymään huumeita. Joo, 2001-2002 lopussa. Mä vapautin vankilasta ensikertalaisena. Mähän olin puolet sitä, mitä mä sain sen tuomioon. No, sitten meni taas hyvin. Taas mulla oli ravintoloita, mulla oli autoliikeitä. Mä oon tykännyt aina olla yrittäjä ja aina tehdä töitä. Ja mä pystyn aina siihen. Mä oon luottanut aina itteeni ja aina tehnytkin. Ja sitten meni kaikki hyvin, ei ollut mitään ongelmaa. Ja sitten, sitten kun oli autoliikeitä, montakin autoliikeitä. Ja sitten jossain vaiheessa taas tuli tää käyttäminen, hauskanpito, menemiset, mutta heroini mä en enää koskenut. Et se oli se pelkästään niinku hauskanpito. Käytettiin kokaiinia ja muuta sellaista. Ja sitten se rupesi taas menemään huonosti. Ja jossain vaiheessa tuli sitäkin, että jäi velka asioista. Niin. Sä oot Arman istunut liikaa kuulusteluissa, koska aina kun mä kysyn sut huumeiden myynnistä, sä vastaat kaikkea muuta paitsi siihen. Sä rupesit myymään huumeita. Minkälaisia määriä sä myyt huumeita? Sitten rupesin myymään huumeita. Silloin oli niinku piri taas. Piri, myytin siis kilottain. Ei paljon. Muutaman kiloja. Sä sait tuomion näistä? Joo, mulla oli ravintola silloin, mulla oli autoliike. Sitten mut otettiin kiinni. Sitten oliks mä en nyt muista, mutta olin aika kauan Lahden putkassa. Silloin oli se vanha poliisilaitos. Se syytettiin törkeästä huumausainerikoksesta. Törkeä huumausainerikoksista, joo. Mut ei otettu kiinni siitä, mutta otettiin kiinni ihan toista asiasta. Että mun kotiin tuli poliisia paljon ja siinä oli sellaista asiaa tapahtunut. Mun isoveli oli tehnyt sellaista asiaa, mitä muun tietämättä oli tapahtunut. Ja sitten kun poliisit tuli, ratsasi mun kotia, sitten ne löysi siellä muutaman kuukauden vanhan kirjanpito-homma, mitä oli jäänyt tekemättä mun autoliikestä. Ja sitten siitä meni eteenpäin, mut ei pidetty siinä kiinni. Meni vähän aikaa eteenpäin, sitten mut pidettiin kiinni niistä törkeää kirjanpito-rikoksista. Ja sitten samassa yhteydessä otettiin esiin, että sinä myyt huumeita, sinä myyt piriä unna muuta sellaista. Mä joudun putkaan, mä olin aika pitkään putkassa. Mulla oli ravintola, Syke, ostoskeskuksessa siellä Lahdessa, Tex-Mex-ravintola ja mulla oli autoliike Launeella. Ja mun piti päästä pois väliaikaisesti siinä hommasta. Ja sitten mä mietin, että kun silloin ennen vanhaa, jos oli 2 vuotta tuomio. Ei päässyt vapaut vastaan, jos oli yli 2 vuotta. Joo, jos oli päivääkään yli tai 2 vuotta, ei päässyt vapaasti, sitten joutui niinku suoraan linjaan. Ja sitten mä ajattelin, että nyt on jotain tehtävää. Mä mietin siinä yksikseen putkassa, että mun pitää päästä pois, koska mulla on ravintola, autoliike, että jos mä tuleekin tuomio, pitkä tuomio, että kuka nyt niitä hoitaa, että nehän menee niin kuin kaikki nurin. No, mulla tuli mieleen sellainen asia yhtäkkiä, että mulla oli yhdessä paikassa 2 kiloa piriä. Sulla oli kätkö? Mulla oli, yhdessä paikassa lähellä Lahteen. Sitten mä painoin summelia ja vartija tuli ja mä sanoin, että tutkijalle, että mä haluan puhua. Sitä ennen kuin mä en ollut puhunut mitään. Ja tutkija ei mennyt kauan, 10-15 minuuttia ja se tuli ja se sanoi, että jos sä haluat puhua, että mä muistin vielä sen päivän, se sanoi, että joo, hänellä on valmiiksi tuo pulla ja kahvia tuolla tätä kuulusteluhuoneessa.
Sitten me mentiin sinne ja mä sanoin, että nyt me esitän tällaisen jutun, että mä toivon, että jos tuon esimies tai tutkinnanjohtaja olisi paikalla, hän sanoi, että no kerro minulle, minä menen puhumaan hänen kanssaan, jos on tarvetta. Mä sanoin, että tämä kuulustelu, te olette huomannut, mä en niin puhu mitään. Mulla ei ole mitään sanottavaa. Että tämä voi pistää kiinni jo tässä vaiheessa. Mä annan teille 2 kiloa amfetamiinia, erittäin vahva. Te päästätte mut vapaaksi. Sen jälkeen, kun mut on päästetty vapaaksi, mä kävelen sitten itse käräjille. Sitten kun se aika tulee. Eihän siinä ole mitään. Teillä ei ole mitään hävittävää. Ja sitten samalla me saatte pois niin kuin 2 kiloa erittäin vahva amfetamiinia. Sitten se oli ihan suu auki ja se niin kuin mietti, että se oli shokissa, että mitä tämä jätkä höpöttää. Mä huomasin sen ilmeestä. Se sanoi, että ei, tämä ei oikein niin kuin ole mahdollista. Mistä sä niin kuin puhut? Mä sanon, no, jos ei ole mahdollista, sitten se 2 kilopiri on siellä. Että te olette huomannut kuulustelupöytäkirjasta, mä en ole puhunut mitään, enkä puhu mitään ja mulla ei ole mitään kommentavaa. Sitten mä oon täällä. Sitten se sanoi, että miksi sulla on niin kova hinkku päästä pois? Mä sanoin, että te tiedätte, mulla on ravintola, mulla on autoliike, mulla on kaikki asiat tuolla. Mä haluan laittaa asiani kuntoon. Sitten jos joudun vankila tästä, sitten mä kävelen itäkäräjille ja muuta. Se sanoi, että okei, istu tässä. Se meni puhumaan tutkinnanjohtajalle. Meni joku 20-25 minuuttia, tuli takaisin. Se sanoi, okei, miten toimitaan? Ja suostui sun diiliin? Joo. Mä sanoin, että no toimitaan sillä tavalla, että annatte puhelimen mulle, mä soitan. Mä järjestän 2 kiloa teille ja te pääsitte mut tänään vapaaksi. Mä kävelen itse käräjille. Se sanoi, että se on sovittu näillä puheilla. Ja mä sanoin, että sillä tavalla, että se kuka tuo tai kuka hoitaa tai mitä tekee, kukaan ei saa mitään. Enkä minäkään saa tästä 2 kilosta yhtään mitään. Tää häviää kokonaan. Saatte kadulta pois, te olette tyytyväisiä. Mä oon tyytyväinen, pääsen pois. Ja suostu siihen. Tutkinnanjohtaja ja Lahden poliisi suostui siihen. Soitin kaverille, joka on ollut ihan lapsuudesta asti mun ystävä. Niin kauan kuin me ollaan oltu Suomessa. Ja hän oli mulla töissä autoliikessä. Ja mä tiesin, hänet voi luottaa. Ja mä tiesin, hän ei liity millään tavalla siihen tähän hommaan, mutta mä tiesin, että se tietää, kun mä kerron hänelle, missä se on, hän tietää, hän osaa mennä hakemaan sitä. Sitten mä soitin ja mä sanoin, että nyt on sellainen homma, että se sanoi, että missä sä oot, ootko päässyt pois? Mä sanoin, en ole päässyt pois, mä oon poliisilaitoksella. Mutta nyt on sellainen pyyntö, että se on liian iso. Mä ymmärrän, että jos et suostu, mutta jos suostut, sä voit tulla kohta hakemaan mut täältä pihasta. Sitten se sanoi, kerro vaan. Mä sanoin, että sä tiedät tämän henkilön. Se sanoi, että tiedän. Mä sanoin, että okei, hänelle on 2 kiloa amfetamiinia. Sitten se sanoi heti mulle, että missä sä puhut? Oot sä poliisilaitoksella? Mä sanoin, että olen. Niin, sä ajattelet, että se vasikoit sun kaveri täältä. Joo, mutta kun hän ei ollut, Kyllä. millään tavalla niin liitteenä tähän. Mä sanoin, että sun täytyy nyt vaan luottaa siihen, mitä mä sanon. Mä oon poliisilaitoksella. Mä en ole vetänyt mitään. Mä oon tehnyt sellaisen sopimuksen. Nää saa 2 kiloa. Mä pääsen vapaaksi. Mä pääsen hoitaa niin asioita ja sä tulet hakemaan mua, jos sulle sopii. Anteeksi. Niin se suostui siihen, se kaveri. Se kävi hakemaan sen. Se meni Hollolan vesitornin alle. Mä sanoin, että mene sinne. Ja mä sanoin sille tutkijalle, että te voitte sieltä hakemaan. Tutkija istui mun kanssa. Sitten jotkut poliisit meni hakemaan häneltä sen 2 kiloa. Ja sitten ne soitti mun tutkijalle, nyt se on saatu, 2 kiloa. Se tutkija meni hakemaan siellä putkessa mun tavarat. Tuli ja sitten se kaveri tuli sinne poliisilaitokseen hakemaan mua. Mä pääsin pois. Oho. Moni ei varmaan usko, että sä oot tehnyt tommosen sopimuksen Suomen poliisin kanssa. Ei usko. Mutta sä oot tehnyt sen. Mutta mä oon tehnyt sen ja poliisit tekee kaiken näköistä. Siinä hetkessä mä tiesin, että poliisit tekee kaiken näköistä, kun ne suostu tällaisen. Joo. Uskomaton Mutta juttu. se on, mä uskon syvästi, että ne teki sille hyvästä tahdosta, että saadaan se kadulta pois. Niin silti se kuulostaa, että jos se noin on mennyt, että sä oot päässyt sieltä pois, eikä kukaan ole saanut minkäännäköistä syytettä, että heille oli silloin tosi tärkeää se, että saadaan se 2 kiloa pois sieltä kadulta. Koska kuitenkin se 2 kiloa olisi voinut jatkaa 4-5 kiloa asti.
Kyllä. Mitä luulet, jos jälkeenpäin kysyisit tältä poliisilta, että muistatko, kun tehtiin tämmöinen sopimus, niin mitä se vastaisi? Kyllä mä uskon, että se poliisi ikuisesti muistaa tämän asian. Mutta myöntäisikö se ikinä sitä, että sä oot tehnyt? Sitä mä en osaa sanoa. Okei. Sitä mä en osaa sanoa, että pakkohan niillä olla jossain kirjoilla. Vaikka ne ei olekaan syyttänyt. On varmaan poliisilla paljon asioita. Niin, takavarikko jostain. Niin, takavarikko varmaan. Niin. Nyt sä pääsit tuolta pois ja sit sä venäsit sitä oikeudenkäyntiin. Ja sulle tuli jossain vaiheessa oikeudenkäynti. Siinä kävi salainen asia, että sitten kun mä kävelin sieltä ulos, kaveri tuli hakemaan ja sitten mä menin meidän ravintolaan, mun isä oli siinä. Mun isä sanoi, että 4-5 päivää sitten, että Oulun poliisi kävi kyselemässä sua ja mä sanoin, minkälaiset poliisit ne oli. Se sanoi, ne oli siviiliä ja tälleen ja sitten mä tajusin, että nyt on taas joku toinen huumejuttu, mutta ihme juttu on se, että ne ei ole vaan tajunnut tai jotain, että mä oon jo kiinni. Ihan muista aiheista. No sitten tuli silleen, että tuli kiire ja mä sanoin, että en mä nyt jää tähän niinku odottamaan, että mä tiesin Oulussa on ollut joskus jotain juttuja. Mä ajattelin, että nyt mä lähden. Sitten mä lähdin. Silloin mä lähdin vajaan vuodeksi pois Suomesta ja sitten silloinkin tulin itse takaisin ja 2006-2007 mä olin pois ja 2007 sitten kun mä olin kotona omakotitalossa Renkonmäessä omassa kodissa ja mä tulin jo takaisin 3 kuukautta oli ja sitten poliisit, joku oli ilmiantanut, että mä oon kotona, että mä oon Suomessa. Sitten mä tuli hakemaan mut ja sitten mä sain tuomio. Paljon tuli alioikeudessa tuomio? Mä sain 2,5 alioikeudessa, sitten hovissa nousi 7. Okei. Hovi nosti ihan reippaasti. Joo, hovi nosti ihan reippaasti ja siitä 2/3 jonkun verran istui. 4,8 istuin. Joo. Mutta sitten sä suoritit sen vankeusrangaistuksen, mutta sä et luovuttanut hevillä, sä jatkoit taas. Ja tällä kertaa sä rakensit isomman vielä huumeverkoston mitä aikaisemmin ja rupesit pyörittää sitä. Joo. 2012 pääsin kokonaan pois. Ja silloin kun mä olin vankilassa, mä olin loppupuolella 3 vuotta sitä loppupuolella mä olin avovankilassa, mä olin autoliikessä töissä ja mä menin aamulla Lahteen töihin ja Hämeenlinnasta ja illalla takaisin. Eli niin sanotusti mä olin vähän niin kuin joka päivä siviilissä. 2013 mulla oli taas autoliike ja sitten mulla oli jäänyt vanhoja velkoja siinä kohtaa. Ei ollut, 50 000 oli, mutta sitten loppupelissä, kun nämä vuodet oli mennyt siinä ajassa, siinä hetkessä, kun mä olin kiinni unnan muuta ja sitten sellainen, vaikka se oli meidän kaveripiirissä, sellainen henkilö, joka on tekemisissä jatkuvasti meidän kanssa, mutta se oli omalla tavalla ärsyttävä ihminen, koska se puhui sitä jatkuvasti ja sitten se koko ajan tuli mun korviin sitä asiaa. Vaikka hän tiesi, että mä oon ollut vankilassa muuta. Mutta sitten kun mulla oli autoliike ja se oli niinku vähän niinku koko ajan puhumassa mun lähi-ihmisille, tämä kaveri oli suomalainen, että mun pitää antaa rahaa unnan muuta. Ja sitten mä vaan niinku kiehuin siitä asiasta niin pahasti ja sitten mä vaan soitin. Mä sanoin, että tuut nyt tää käymään. Ja mä sanoin sille kaverille, kelle se oli puhunut, että tuut täällä käymään ja sitten tossa on noin autot, että ottaa. Ja se velka olikin 147 000. Okei. Sen jälkeen 50 tonnista, kun oli mennyt aikaa. Ja mä halusin vähän päästä eroon. Sitten siinä hetkessä mä halusin lopettaa koko autoliiken, koko jutun. Ja mä halusin vähäksi aikaa niin lähteä pois. Mä maksoin sen pois. Sitten mä lähdin Belgia ja Hollantia asumaan. Mä ajattelin, mä menen sinne ja mulla oli muutaman 10 000 mukana ja velat oli maksettu ja muuta. Ja mä ajattelin, mä menen vähän tekemään töitä, että vaikka ostan ulkomailta autoja, lähetän Suomeen ja teen ihan jotain sellaista hyvää bisnestä.
Ja sitten kun mä menin sinne Belgia, Brysseliin asumaan ja sitten siellä tuli paljon kavereita käymään unnan muuta sellaista ja sitten käytiin Hollannin puolella ja vanhoja tuttuja oli ja sitten tuli suunniteltua taas. Huomasit sä Hollannissa, että huumeet oli halvempia kuin autot? No joo, kyllähän siellä autotkin on halpoja. Mutta sä näit sun vanhoja kavereita ja sitten te rupesitte suunnittelemaan vanhoja juttuja ja tästä nousi iso huumeverkosto ja te myitte kiloittain huumeita. Joo, siinä tuli iso juttu ja muutama juttu meni pieleen ja muutama juttu on onnistunut. Sitten minut ilmi annettiin. Jälkikäteen sain tietää silloin, kun tämä Armanin rikosmysteerisessä, kun oli KRPn ja asiantuntijat oli siinä ja siitä kun joskus katoin, mä huomasin siitä, että kyllä mä epäilin, että jotainhan on tapahtunut, kun ne oli ruvennut seuraamaan meitä. Mutta tuli ilmi, että minut oli ilmi annettu ja sitten muut oli seurattu ja siinä tapahtuikin niin, että KRP oliko 27.4.2014. Mulla oli sille, että aina kun mä lähetin ulkomaille Euroopasta Eurooppaan, kun lähti auto viemään tavaraa ja huumeita, mä lähdin itse Euroopan ulkopuolelle. Sitten kun on saapunut, kaikki on kunnossa, sitten mä tulin takaisin. Tää oli niinku sen hetken niinku systeemi oli. Mutta nyt sillä väliin sun rikoskaverit jäi kiinni ja sä et enää tullut takas tänne. Joo, sitten kun ennen 27.4., jos muistan nyt päivämäärä oikein, 2014, mä olin lähettänyt jo auton. Mä olin itse ulkomailla ja sitten kun Suomen KRP otti kaikki kiinni, oliko se joku 30 ihmistä kiinni ja sitten ne löysi meidän varaston, missä oli 1450 kiloa hasista, 336 kiloa amfitamiinia ja ekstasikonetta ja sitten ne oli saanut meidän yhden auton kiinni ja missä oli paljon huumeita Suomessa. Sitten ne oli saanut yhden auton kiinni jo Puolan rajalla, missä oli paljon huumeita. Ja siinä hetkellä mä tiesin, että minut tullaan pidettämään, mutta mä olin Euroopan ulkopuolella, eihän ne voinut niin sille mitään. Sitten mä en tullut takaisin. Siitä kesti sitten 7 vuotta. Joo, sulla tuli pitkä pakomatka ja siitä me jutellaan tarkemmin vielä myöhempään. Mutta sua ei oikeasti, Arman, sua ei pelota vankila, koska sä aina jatkoit uudestaan. Mitä mieltä sä oot Suomen vankiloista? Se vankila ei pelota, mutta pelottaa se, että se aikaa, kun sä oot kaikista rakkaista on kaukana ja kaikista niinku elämästä on kaukana. Se vankila on niinku ihan, se on niinku ihan pieni juttu, mutta kun se pistää sut niin kauaksi kaikista asioista, se on niinku se pelottanut ja se on niinku se saanut mut muuttumaan niin paljon ja enkä ymmärrä vielä tänä päivänäkään välillä itteeni, että miten mä niinku jatkoin. Miksi mä en ole tajunnut tätä asiaa aikaisemmin. 2014 jälkeen en ole tehnyt minkäännäköistä rikosta. Se, mistä mä nyt istun, nämähän on vanhoja. On, totta kai sä olit sitä 7 vuotta siellä paossakin sitä tuomioon. Joo. Ja täytyy olla erittäin kiitollinen Akamille, mun pojalle Henrikille, siitä, kun juttelin hänen kanssa ja hän sanoi minulle, että mitä jos sä tulisit takaisin. Se sai niinku mun päähän sen asian, että mä tulisin takaisin, mitä jos hän voisi auttaa ja järjestää. Ja näin se tapahtuikin. Mä oon erittäin siitä kiitollinen. Mutta siitä, että 2014 tää päivä asti en ole tehnyt rikosta, enkä tee. Tässä mulla on jo näyttöä. Mun ajatusmaailma on muuttunut niin paljon. Nyt mulla on hirveä hinkku niin kuin saada nyt auttamaan ihmisiä,
ketkä haluat tehdä rikosta, ketkä tekee rikosta, varsinkin näitä nuoria. Että kääntänyt niin kuin mun pää täysin, että mä haluan auttaa niitä, että ei tehdä sitä rikosta. Ihan tosi koska hyvä. täällä on ihan elävä niin kuin esimerkki siitä, ei kannata. Ei kannata ja ne on juttuja, mitkä pilaa elämän. Kyllä. Muutama juttu, mikä varmasti moni katsoja kiinnostaa ja mitä moni miettii tätä haastattelua katsoessa. Mun on pakko kysyä näistä. Nyt sä tulit Suomeen pakolaisena, pakenit sotaa ja Suomi tarjosi sulle mahdollisuuden oikeasti turvalliseen elämään. Miksi sä päätit käyttää sen mahdollisuuden näin? Miksi mä päätin käyttää mahdollisuuden näin? Se ei ollut minun päätös vallassa silloin, kun rupesin käyttää heroinia. Mullahan oli elämä tosi hyvin, mutta se heroini kun vei sen, sä käytit 6-7 grammaa päivässä, se vei niinku sen mukana siihen niinku maailma, rikollismaailma, riippuvuus, asiat, nuoruus. Siis se vaan meni mennessä, se ei ollut niinku sitä. Tietysti olisi voinut ihan toiseen suuntaan mennä. Sulla on Suomen kansalaisuus tällä hetkellä, eikö niin? Ei ole kansalaisuus. Ei ole? Ei ole kansalaisuus. Odottaako sua karkotus, kun sä pääst pois? Ei. Mulla on kaikki kunnossa, kaikki hyvin. Noniin. Tällä hetkellä. Mitä sun mielestä kävis, jos suomalainen menisi Kurdistaniin ja jäisi siellä 100 kiloista huumeita kiinni? Suomalainen menisi Kurdistaniin ja jäisi huumeita 100 kiloista huumeita kiinni. Joo, kyllä siellä tapahtuisi niin, että tulisi erittäin pitkä tuomio ja tulisi erittäin rankka olemiset siellä vankilassa, koska siellähän on täysin eri maailma, erilaiset systeemit. Koet sä, että Suomi on kohdellut sua nyt tästä sun rikoksesta huolimatta tavallaan niin hyvin ja inhimillisesti kuin voi kohdella? Kyllä. Koska mä veikkaan, että Kurdistanissa, jos sä olisit tehnyt Arman tämmöisen tempun, niin sä et varmaan näkisi päivänvaloa enää. Joo. Kurdistanhan on muuttunut tosi paljon asioista. Siellä on kaikki asiat niinku paremmin, mutta sehän on niinku totta, että siellä kohdellaan eri lailla vankiloissa kuin täällä Suomessa vankiloissa ja olotkin on erilaiset. Täysin erilaiset. Sä myit kiloja hengenvaarallisia huumeita. Niitä todennäköisesti moni ihminen on kuollut. Myös tässä maassa asuva nuori ihminen on voinut kuolla niihin. Mitä se herättää sussa? Joo, siinä on sellainen homma, että mähän en ole koskaan niin sanotusti myynyt kadulla. Mutta sinne ne valuu loppupeleissä. Se tulee aina ylhäältä alas. Se ei ollut niinku mä en ole osannut niinku sillä tavalla niinku aikaisemmin ajatella näitä asioita, koska mä en ole henkilökohtaisesti myynyt nuorille tai sellaisille, joka on kuollut tai mahdollisesti tullut riippuvaiseksi mun muuta. Mä oon ollut niinku itse kaukana niistä. Ja tällä hetkellä, jos tällä hetkellä kysyt musta niinku sellaisia asioita, nyt mä ajattelen sen asian niin, että mä en voi missään tapauksessa tehdä sellaista, koska näin voisi tapahtua, näin voi päätyä jollakin. Se on varmasti iso ero siinä näkökulmassa, kun sä oot ollut organisoimassa tänne maahan niitä 100 kiloja ja sä et ole ollut täällä katutasolla levittelemässä. Kyllä. Mutta niinhän se juttu menee, että kun sä laitat tuolta 300 kiloa huumeita tänne, niin ne menee porralta alaspäin ja lopuksi ne valuu tonne Aivan totta. kadulle. Kyllä. Jos joku suomalainen on sitä mieltä, että sun ei kuuluisi enää kaiken tämän jälkeen saada asua tässä maassa, mitä sä haluat sanoa heille? Joo, ne voi ajatella niin. No, miksei ne ajattelisi? Koska onhan tässä niinku tapahtunut kaiken näköistä ja tehnyt kaiken näköistä. Mutta ihmisille aina pitäisi antaa kuitenkin loppupelissä mahdollisuuden. Mä itse tulin takaisin ottamaan vastuun tästä mun rikoksesta. Tästä viimeisestä rikoksesta. Itse kävelin Vantaankin lentokentälle. KRP järjesti asiat, kun poikani oli soittanut ja itse olin yhteydessä niihin. Mä tulin selvittää oman asian ja tulin ottaa vastuun. Ja
haluan ajatella niin, että tämä on mulla kotimaa. Ja onkin kotimaa, koska mä oon tullut niin nuoreni tänne. Mä en osaa olla muualla. Sen takia mä tulinkin takaisin ja halusin ottaa vastuun. Ja mulla on koko perhe täällä. Kyllä minun mielestä kuitenkin, vaikka jotkut ajattelee niin, mutta niiden pitää ajatella omalla tavalla ymmärtäväisesti. Viimeistä mahdollisuutta pitäisi kuitenkin antaa. Suomessa tapahtuu jonkun verran maahanmuuttajien tekemiä rikoksia. Mitä mieltä sä oot maahanmuuttajien tekemistä rikoksista? Joo. Se on erittäin väärin, että tehdään rikoksia. Itse on ollut samassa tilanteessa. Itse on tajunnut, että ei kannata tehdä rikosta, mutta mullakin on mennyt tosi kauan aika. Onkohan se näin, että ulkomaalaiset on ollut enemmän niin kuin esillä uutisissa unnan muussa? Että kyllähän niin kuin täällä muutenkin tehdään rikosta. Maailmalla muutenkin tehdään enemmän rikosta kuin ennen. Mutta haluan uskoa ja haluan ajatella niin, että jos nyt on huono tilanne, että huomenna olisi parempi ja ihmiset vähentää se rikoksen teko, lopettaa se rikoksen teko. Yksi esimerkki se on tässä. Mä teen ainakin kaikeni auttamaan toisia olla tekemättä rikosta. Ja mä luulen tosi paljon, että minunlaisia on paljon. Ja jos niistä ottaisi neuvoa, toivotaan, että niitä vähentyisi ja ihmiset menisi opiskelemaan, tekisi töitä, menisi harrastukseen. Loppupelissä rikoksesta ei jää mitään muuta jäljelle kuin huonoja muistoja. Se on ihan just näin. Mitä mieltä sä oot vielä, pari kysymystä, Suomen maahanmuuttopolitiikasta? Pitäisikö sun mielestä jotenkin tiukentaa niitä ja pitäisikö olla vaikeampaa päästä Suomeen? Minun mielestä ei. Maailma on muuttunut niin erilaiseksi. Mä aina sanon näin, että eihän Amerikkaa ole rakennettu ulkomaalaisille. Sama täällä. Täällä tulee olemaan niin paljon ulkomaalaisia. Täällä kansa vanhenee. Älä pelottele suomalaisia harvoin. Tarvitaan työntekijöitä, tarvitaan ahkeria ihmisiä. Ja vaikka tulisi paljon ulkomaalaisia tänne, niin vaikka täällä suomalaisetkin, kaikki mikä on täällä, että kaikki ei ole samanlaisia. Että aina pieni prosentti voi joutua väärälle tielle, mutta suurimman osa prosentista kuitenkin on oikealla polulla, oikealla tiellä. Kyllä se maailma on muuttunut niin paljon, että ulkomaalaisia pitäisi tulla. Ja tuleekin jatkuvasti. Ja se on hyväkin. Ja ne tulee tänne palvelemaan Suomea ja palvelemaan vanhuksia unna muuta. Mitä sen parempaa? Ja tottahan se tietenkin on, että totta kai jos tulee iso määrä ihmisiä, niin totta kai niistä suurin osa on hyviä kunnon tyyppejä. Mutta sitten löytyy se osa siellä, ketkä tekee niitä rikoksia. Mitä sä haluat, Armando, vielä tähän aiheeseen liittyen sanoa maahanmuuttajalle, joka on muuttanut tänne Suomeen, kenen elämä Suomi on pelastanut, antanut uuden mahdollisuuden? Ja mitä sä haluat sanoa tämmöiselle tyypeille? Kannattaako tässä maassa tehdä rikoksia? Ei kannata tehdä rikosta. Pitää olla kiitollinen, että saapunut Suomeen. Tämä on erittäin hyvä maa. Mä pidän tämä maata. Mä olen kurdilainen, mä oon kurdistanissa kotoisin. Mä oon ylpeä siitä, mutta silti mä pidän tämän maan kuitenkin omana kotimaana. Mä oon elänyt täällä, mä oon kasvanut täällä. Vaikka mä oon ollut paljon vankilassa, mutta silti mulla on ollut hyvä elämä täällä. Ja tää on varmasti maa, missä myös pärjää rehellisellä työllä, jos saat mahdollisuuden menestyä ihan niin pitkälle kuin sä haluat. Kyllä, nimenomaan. Ja mä haluan sanoa sulle, Arman, kun mä kysyin näistä jutuista, niin mä en ole itsekään mikään puhdas pulminen. Ja mä veikkaan, jos meidän katsojat sais päättää, niin me lähettäisiin minä ja sinä ihan samalla lentokoneella täältä pois. Mäkin oon tehnyt rikoksia ja istunut vankilassa. Mut joo, sä sait nyt tietää, mennään vähän siis sun pakomatkaan, että kun sä sait tietää, että sun rikoskaverit on jäänyt kiinni ja sä olet itse Euroopan ulkopuolella, sä et enää palannut silloin tänne ja sun pakomatka alkoi, sä tiesit, että sun etitään. Kyllä. Miltä tuntui, kun sä tiesit, että okei, nyt 3. kerran ja nyt on vielä iso juttu oikeasti? Siinä hetkellä tuntui niin pahalta. Mä rupesin niinku ihan oikeasti syvällisesti miettimään kokonaisuutta, mitä tuli tehtyä taas. Ja mä yritin sulkea koko Suomen pois, koska mä olin niin sanotusti pakomatkalla, vaikka mä olinkin itse lähtenyt pois. Mutta kun mä tiesin, että mä en voi tulla takaisin,
mä joutuin niin kuin vankilaan ja pitkä tuomio. Mä tiesin, että mulla haetaan 12-13 vuotta tuomio. Mutta mä tiesin myös sen, koko mun perheeni, sukuni on täällä. Se tuntui niin pahalta olla jossain pakomatkalla yksin. Se on ihan sama, onko sulla raha vai ei ole sun raha. Onko sulla firmoja siellä tai ei ole. Tai syöt sä hyvin vai et syö hyvin. Mutta kun sun takaraivoissa on se, että sä pidät jonkun maan oma maana, oma kotimaana. Sä oot kasvanut täällä, se on koko maailma on täällä. Sä et vaan voi tulla tänne. Koska sitten sun pitää valita niin kuin vankila. Ei ollut helppo. Ei varmasti ole, ja toi on varmasti se kaikista pahin, että sit kun sä oot paossa, että et sä näe niitä sun läheisiä. Miten nyt sulla oli esimerkiksi poika Akam Suomessa, jota sä varmasti ikävöit? Tapasitteko te Akaminkaan jotenkin salaa? Matkustiko Akami johonkin Euroopan ulkopuolelle tapaa sua vai juttelitteko sitä aina puhelimessa? Joo, kyllä me juteltiin siinä puhelimessa. Alku oli silleen, että mä olin tosi vähän kenenkään kanssa tekemistä. Just tää hässäkkä oli kiinni olemiset ja alioikeudenkäynnit, kuulustelut, hovioikeudet ihmisille ja kaikkea niin systeemiä. Mä olin niin kuin kaukana. Mä pysyn kaukana ihan kaikista. Mutta sitten loppupelissä me oltiin kyllä puhelimessa paljon. Ja miten pitkä aika meni siitä, kun sä otit sun poikaa ensimmäistä kertaa yhteyttä puhelimitse? Kyllä meillä meni pari vuotta varmaan, että me juteltiin sitten niin kuin normaalisti. Minkälaista on olla pari vuotta juttelematta oman pojan kanssa, ketä ikävöi koko ajan? Siis se on rankka. Se on rankka. Se on kokonaisuudessa niin rankka, että sä et pysty pojan kanssa, et pysty kenenkään kanssa sille puhumaan rauhassa. Ja sitten kun se on uutta sulle se pako, se on uutta sulle, niin kuin, että sua etitään. Sulla ei ollut vielä niin kuin tietoa, että mistä maasta sut voidaan ottaa kiinni, mistä maasta ei oteta kiinni, kuka palauttaa, kuka ei palauta ja muuta. Ja se on rankka. Susta tuli jossain vaiheessa yksi Europolin etsityimpiä ihmisiä. Mitä sulla kävi mielessä, kun sä näit, että sun naama tuli Europolin listalla ja siellä oli sun kuva? Joo, mä olin Europolin ja sitten Interpolin myös etsitympiä. Ja no kyllähän mä tiesin, että mua etitään ja ei siinä ollut mitään muuta, mutta sitten kun mä olin Turkissa, mä sain sieltä tietää, että mua ei palauteta eikä haluta palauttaa ja mä elin vaan, yritin elää niin kuin normaalisti, vaikka ei ollut helppo yksin elää normaalisti. Ja tää on se hassu juttu, mikä mua kiinnostaa sen eniten, koska sähän joudut Turkissa vangituksi myös sen takia, koska siellä oli pandemian takia ulkonaliikkumiskiellot. Sä rikoit niitä, Turkin poliisi otti sut kiinni, mutta Turkilla ja Suomella ei ole luovutussopimusta keskenään, joten ei Turkki olisi luovuttanut sua tänne Suomeen. Eli sait sä siellä Turkissa sun pakomatkan aikana elää ihan normaalisti ja vapaasti. Eikö sun tarvinnut pelätä sitä paikallista poliisia ollenkaan, vaikka sä olet etsintä kuulutettu? Joo, ei tarvinnut pelätä lainkaan. Ja sitten olihan mulla niinku eri nimi, eri passi, unna muuta. Mutta sait ihan vapaasti mennä ihan normaalia varasuunnitelman vuoksi mulla oli, koska mähän matkustin muuallekin siellä. Kyllä. Mutta siinä pelkoa ei ollut lainkaan. Ja sitten korona-aikana, kun mä olin jo sovinut KRPn kanssa, että mä tuun Suomeen. Ja ne lupasi mulle järjestää kaikki asiat, että mä pääsen Suomeen vastaamaan mun rikoksista. Ja Akam oli hoitanut sen asian niiden kanssa. Mä olin itse hoitanut ne asiat niiden kanssa. Mä vaan sattumalta olin korona-aikana, en saanut olla ulkopuolella, kun oli kielto. Kävin jossain kaupasta jossain. Sitten poliisi pysäytti unna muuta ja sitten mun passi oli vanhentunut ja siis toi viisumi oli vanhentunut. Mä en saanut olla niinku maassa enää, mutta se oli ainoastaan syy oli se, kun lentokentät kaikki oli kiinni, että mä en voinut niinku mennä ulos ja tulla takaisin ja sen takia se oli vanhentunut. Sitten mut otettiin kiinni ja mut vietiin niinku leirintäalueelle, niinku, missä on niinku ulkomaalaisia. Olisi tämmöinen pakolaisleiri? Pakolaisleiri, joo. Sitä varten, että selvitellään, niinku, että saanko viisumia vai Turkissahan pääsee taka-ajalla pois, jos joku takaa sen sut. Tai sitten niinku, sut voidaan karkoittaa
johonkin maahan, jos sulla on jonkun maan kansalaisuus, mihin sulla onkin kansalaisuus. Sitten kun mulla ei ollut Suomen kansalaisuutta, mun on muuta, että eihän ne Suomeen voinut mitenkään lähettää. Sitten mä yritin sieltä kaiken keinon. Mä soitin silloin KRP:llekin, että Jari Rätylle soitin, että voisitko auttaa, että mä oon tällaisessa tilanteessa, että mehän sovittiin, että mä tuun Suomeen. Se sanoi, että sun pitää tulla itse Suomeen, että me ei voida tehdä mitään. Meillä ei ole mahdollisuutta siihen. Tämä tuntuu vaan hullulta, tietsä, että sua on etitty 7 vuotta, sä oot Europolin ja Interpolin yksi etsityimpiä tyyppejä, ja sit sä oot siellä vaan Turkin poliisien kanssa, ja ne ei voi viedä sua Suomeen, ja Suomen poliisi ei voi tulla hakemaan. Ja... Kyllä. Ja sitten mulla oli periaatteessa, tää kiinniotto oli niinku hyvä, siis omalla tavalla, koska siellä heti kun menin sinne, mä yritin normaalille niille henkilöille sanoa, ketkä on työntekijöitä siellä, että mua on etsintäkuulutettu, että mun pitää mennä takaisin Suomeen, mutta ei niitä kiinnostanut mitään. Sitten mä sain niinku tietää, kuka on siellä johtaja. Sitten mä menin sen huoneeseen, mua neuvottiin. Ja sitten mä yritin puhua silleen, että mut on etsintäkuulutettu, voitte katsoa Interpolissa, Europolissa, Interpolissa, että mun pitää mennä, mä en ole Suomen kansalainen, mutta mun pitää mennä Suomeen takaisin vastaamaan mun rikoksista. Sitten se kysyi multa, että jos se asia on näin, miksi sä haluat mennä vankilaan sinne? Sanoisin sulle, että jää Turkkiin. Joo. Se sanoi, että sä voit päästä vapaaksi takajalla. Tai sitten, jos sä haluat jonkun toisen maahan, me voidaan niinku lähettää sut, jos et halua jäädä tänne. Tai jos et saa niinku viisumia uusittua. Mä sanoin, ei, mun pitää mennä sinne. Ja sitten se oli sille omalla tavallaan niinku auttoi minua. Sitten se katsoi koneella. Joo, se on totta, tämä jätkä. Mä annoin mun nimen, että mun nimi on Arman Alinko. Se katsoi, sitten se on ok. Ja sitten se otti yhteyttä suurlähetystö. Suurlähetystö sanoi, joo, kyllä, että hän on käynytkin meillä. Hän haluaa mennä Suomeen takaisin, koska hän on tehnyt rikosta ja hän on ollut vastaamaan. Ja, sitten niin kuin se prosessi alkoi, ne rupesi Turkissa niin kuin auttamaan minua siihen asiaan, mutta ne oli ihan ihmeisiä, että miksi mä haluan mennä vankilaan, jos mulla on ottaa pitkä tuomio. Sä haluaisit mennä sinne suorittaa sun vankeusrangaistukseen, ja niin kuin sä pari kertaa just sanoit, että Akam hoiti sen, että sä itse pyysit Akamia ottaa yhteyttä ja ilmiantaa sut tavallaan KRP:lle, ja sä myös et suostunut siihen vaan, että sä tuut pelkästään Suomeen, vaan sä haluaisit neuvotella KRP:n kanssa ja sä asetit jotain ehtoja silleen, että sä tuut. Joo. Kyllähän se oli silleen, että mä yritin, että mua kuulosteltaisiin ihan ulkomailla, suurlähetystöstä ja muuta, mutta ne ei siihen suostunut. Ne sanoivat, että mun pitää niinku itse tulla Suomeen, kun mä halusin niinku saada se tuomio ennen kuin mä tuun Suomeen. Mutta sitä ei ollut mahdollisuutta, koska muut vaan etsintä kulutettu, mutta muut ei ollut niinku kuulusteltu. Eikä muut ollut kuultu ollenkaan. Sitten mä sanoin, että mä voin tulla ainoastaan sillä tavalla Suomeen, että nämä vuodet, kun mä oon ollut pois, että mun pitäisi saada jonkinnäköinen alennus siitä. Että mun ei tarvitse 12-13 vuotta saada, että mä saisin niin kuin vähemmän. Ja mä tuun mielellään selvittää teidän kanssa tämän asian ja ottamaan vastuun. Ja tää Jari Räty sanoi, että Mika Ylönen oli silloin mun asianajana. Sanoi, että hän keskustelee syyttäjän kanssa. Palataan asiaan. Hän ei osaa niinku päättää, että se on syyttäjän asia, että se ei ole niinku KRP:n asia. Siihen meni 1,5–2 viikkoa ja sitten mun asianajaja tuli myös niinku siihen keskusteluun mukaan. Ja sitten syyttäjä sanoi, että joo, että ne suostu siihen, että ne ei saa muuten mua kiinni ikinä, jos mä en tule itse Suomeen. Ne suostu siihen, että jos mä tuun tänne Suomeen selvittämään tämän asian ja itse tulen Suomeen, että ne suostu antaa mulle alennusta. Ja sitten mä juttelin mun asianajajan kanssa, että mikä se alennus voisi olla niin kuin tällaisessa tapauksessa. Se sanoi, että 25–30% tuomiosta. Ja sitten juttelin kaikki näiden ihmisten kanssa, kenen kanssa nämä rikokset oli. Tietysti ne oli kaikki ollut jo vankilassa ja ne on kaikki jo päässyt pois. Ne on päässyt 2017–2018 viimeisimmät. Ja tämä tapahtui 2020 lopussa, 2021 alussa mä tulin Suomeen itse takaisin. Että mä tiesin tasan tarkkaan, että se ei vaikuta kenellekään yhtään mitään. Kaikki, koko porukka on ollut vankilassa, on lähtenyt pois. Mä oon itse ainoastaan henkilönä. Niin mua pidettiin päätekijänä. Sitten mä tulin Suomeen ja sitten
lentokentältä KRP osti mulle lippun. Sitten tulin ja lentokentältä mut otettiin vastaan ja sitten kuulusteltiin. Sitten mentiin käräjille ja... Mitä käräjille nyt, kun sä sanoit, että tämmöisen ehdon, että mä haluan saada tuomiosta alennusta ja sun asia ja sanoit, että se voi olla 20-30%, niin sait sä alennusta käräjillä sun tuomiosta? Joo, mulle haettiin 12-13 vuotta tuomio. Mutta olisi tää kirjallinen, lukiks niissä papereissa, että sulla annetaan alennusta tuomiosta? Sähköpostissa. Okei. Okay. Joo. Asianajajan ja syyttäjän ja KRPn sähköpostissa tuli ilmi siitä, että suostutaan, jos tulee selvittämään asia, itse tulee Suomeen, suostutaan siihen, että sitä alennusta antamaan. No sitten alioikeudessa, kun tässä asiassa syyttäjä oli sitä mieltä, että joo, kyllä se on tullut Suomeen itse takaisin, mutta en mä nyt tiedä, pitäisikö alennusta antaa tai muuta. No sitten käräjille joututtiin sähköpostia näyttämään tuomarille. Tuomari sitten tuli siihen tulokseen. Totta kai syyttäjä aina yrittää toista. Sitten tuomari antoi päätöksen, sitten kun päätös tuli, käräjät oli ohi ja sain 8 vuotta. Mutta sitten syyttäjä sanoi, että hän ei ole tyytyväinen, että mä sain liikaa alennusta. Sitten se vei hovi. Paljon sä sait alennusta suunnilleen siellä? Paljon sun piti saada tuomioon ja paljon sä sait käräjäoikeudesta? 12-13 mulla haettiin. Ja paljon sä sait alioikeudesta? 8 vuotta. Joo. Ja sitten syyttäjä ei ollut tyytyväinen, että mä sain liikaa alennusta. Että se halusi, että se nousee. No sitten mentiin hoviin ja hovissa nousi vuodella loppupelissä 9 vuotta. Eli 6 vuotta pitää istua 2/3. Ja nyt ollaan loppusuoralla. Jos joku media ottaa sun yhteyttä haastattelun jälkeen ja haluaa esimerkiksi vaikka nähdä se sähköpostin, missä sulla on luvattu alennusta, onko sulla tallessa ne sähköpostit? Ne on mun asianajalla. Ja nyt sä oot tällä hetkellä suorittamassa tätä sun vankilaa. Vankilatuomioon ja sä oot tälläkin hetkellä vankilassa ja otit lomaa tätä haastattelua varten. Kyllä. Nyt sä oot saanut tavata sun poikaa ja ruveta rakentaa sun elämää uudestaan. Tää on varmaan ollut sulle helpotus ja koko sun perheelle. Nyt me tehdään semmonen juttu, Kyllä. että sun poika Akam on ollut tuolla sivussa seuraamassa tätä haastattelua. Kyllä. Otetaan hänet istua tässä sun viereen ja kysytään, mitä hän on itse mieltä tästä kaikista. Otetaan vaan. Tervetuloa Armanin poika ja somepersoon Akam. Kiitos paljon. Mitä menee? Hyvin menee. Miten sulla? Hyvin menee. Kiva, että pääsit tulemaan. Me ollaan sun isän kanssa rupateltu tässä jonkun aikaa. Ja sä oot... Mä oon nauttinut tuossa vieressä. Mä oon kattonut. Äijä on hiilostettu vähän se. Kyllä. Miltä tuntuu nyt istua sun isän kanssa tässä vierekkäin pitkän ajan jälkeen? Te olette nyt kumminkin joitakin vuosia ollut yhteydessä ja tekemisissä, mutta on ollut vuosia, kun te ette ole ollut tekemisissä. No itse asiassa miltä tuntuu, niin hyvältä tuntuu. Että minkä takia me istutaan tässä on se, että mä oon kuullut monta kertaa mun isältä, että hän muuttuu ja että hän yrittää tehdä paremmin. Ja mä tiedän, että varmasti monta kertaa sä oot yrittänytkin, mutta sä oot palannut aina niin kuin siihen samaan vanhaan rutiiniin ja mennyt tekemään rikoksia. Niin mä halusin, että kun mulla on nyt suotu tää somenäkyvyys ja mulle on annettu mahdollisuus tehdä tätä somehommaa ja mä oon niin kuin saanut edistettyä sitä asiaa, niin mä silloin sanoin, kun mun isä tuli Suomeen vankilaan, että hei, että sit kun sä pääset vankilasta, niin mitä jos sä vähän luottaisit muhun ja antaisit mun yrittää rakentaa jotain niin kuin sulle, että sulla olisi jotain muuta kuin se niin kuin ainoa NS-reitti, mihin sä oot tottunut, koska vaikka mä en ollut vankilassa, niin mä ymmärrän, kuin vaikeaa varmasti on palata niin kuin vankilasta pois. Sulla voi olla esimerkkinä vaikka, mä en tiedä onko sulla, mutta sulla voi olla vaikka velkoja, sulla ei ole välttämättä mitään, mihin sä menet, sulla ei ole kämppää, sulla ei ole, niin kuin, sä aloitat NS-0. Niin sen takia me istutaan tässä, koska mä halusin, että ainakin mä oon yrittänyt, että sulla on joku muu mahdollisuus mahdollisesti, kuin vaan mennä niin kuin siihen samaan vanhaan. Eli sä haluat järjestää Armanille jotain muuta fiksua tekemistä kuin rikokset ja ehkä somen kautta joku myös elinkeino, miten Arman voisi pärjätä ilman rikoksia. Joo, mahdollisesti. Et se oli niinku tavoite, että kun ihmiset on ihmetellyt sitä, että miksi mä oon vaikka tehnyt videoita mun isästä ja ollut silleen, että Akam hakee vaan huomioon sen isällä ja näin, niin todellisuudessa on ollut silleen, että me ollaan yhdessä puhuttu sunkaan puhelussa, kun sä oot tullut vankilaan, että okei, että luotat sä muhun, että jos mä teen susta videoita ja niin tää menee hyvin, niin tässä voisi olla sun niin uusi työ ja sä voisit keskittyä tähän. Ja onneksi mun isä on luottanut siihen ja nyt me ollaan saatu sitä asiaa edistettyä, varsinkin nyt kun sä oot avolla, niin me ollaan päästy tekemään näitä juttuja ja ollaan saatu meidän oma podcastikin tuotettua vihdoin. Sun pitää olla kiitollinen sun pojalle. Sun poika haluaa oikeasti sulle hyvää jatkoa, eikä se halua enää nähdä sua vankilassa.
Mä oon erittäin ylpeä ja kiitollinen mun pojasta. Akam, kerro meille vähän itsestäsi ja minkälainen tyyppi sä oot. Moni varmasti tuntee, mutta saattaa olla myös jotain katsojia, ketkä ei tiedä. No mä oon 24-vuotias, mä oon syntynyt Lahdessa ja mitä mä oon tehnyt, niin mä oon aina ollut niin kuin sellainen yrittäjähenkinen, vähän sama kuin mun faija, että mä oon tehnyt kaiken näköistä ja aina luottanut siihen, että mä pystyn itse tekemään itselleni elannon. Ja mä oon ollut paljon myyntitöissä, mutta sitten siellä ei perusmyynti, niin kuin yritysmyyntihomma ja sellainen rupesi käymään mulle vähän tylsäksi. Mä mietin, että elämässä on pakko olla jotain vähän enemmän ja sitten mä tutustuin Rosaan ja Rosa sitten suositteli mulle, että hei, että miksi et säkin teet tätä somehommaa kuin mäkin teen. Ja mä aloin tekemään sitä ja se meni yllättävän hyvin. Että mä sain vuodessa kasvatettua mun tilit niin kuin monen 10 000 ja sit sitä kautta niin mä aloin tekemään myös somemanagerointia muille niin kuin vaikuttajille, IG-malleille, OnlyFans-malleille ja sillä tiellä mä oon nyt ja mä oon kyllä nauttinut. Se on elämäni paras työ. Joo, ja se vissiin kantaa sua ihan hyvin, eikö niin? Sä elät sillä ja noin. No saa siinä ruuan pöytään ja sit pääsee välillä ulkomaillekin. No niin, ihan tosi hyvä. Sun isä joutui eka kerran vankilaan vähän ennen kuin sä synnyit. Ja sun isä on tälläkin hetkellä vankilassa ja ollut monta kertaa vankilassa. Joo. Miten tää on vaikuttanut suhun esimerkiksi sun lapsuudessa? No mulla on onneksi ollut hyvä tilanne sille, että mulla on ollut tosi hyvä äiti ja tosi hyvä perhe, vaikka sä et ole ollut osa niin paljon sitä. Että miten se on vaikuttanut muhun, niin ehkä se on näyttäytynyt just sillä, että sä et ollut paikalla ja tiedätkö sille, että välillä olisi kaivannut, että mulla olisi joku isähahmo, niin kuin mieshahmo elämässä, joka olisi niin kuin paikalla. Mutta sellaista ei ole ollut. Onneksi, niin kuin mä sanoin, onneksi mulla on ollut hyvä perhe. Mun pappa on sitten korvannut sitä hommaa. Valitettavasti mun pappa menehtyi, olisiko ollut 2015 ja 2014 mun faija katosi. Et se oli niinku, silloin mulla oli rankkaa sen asiankaan, mutta muuten mä oon kyllä pärjännyt tosi hyvin, että ei mulla ollut silleen niinku, totta kai ikävä on, mutta ei ole sellainen fiilis, että mä joka päivä miettisin, että voi ei kun mua masentaa tämän takia niin paljon, tai että voi ei kun mä oon niin niinku säälittävä tai sitä tai tätä. Et enemmän mä oon yrittänyt kääntää se voimavaraksi ja miettinyt silleen, että okei mä oon pärjännyt ennenkin, että kyllä mä pärjään nyt jatkoskin. Ja esimerkiksi toi kun sun pappa menehtyi ja sun isä katosi siinä, niin se on varmaan hetki, milloin sä olisit kaivannut sun isää myös tosi paljon. Minkälaisia nämä muut hetket on ollut, kun sä oot kaivannut sun isää tosi paljon ja sä olisit kokenut, että sun isä olisi pitänyt olla sun tukena? Musta tuntuu, että vaikeimmat, mä en oikeasti muista sellaiset, että mä olin joku 7-vuotias tai jotain, kun sä oot ollut vaikka vankilassa tai 8 tai 2-vuotias tai muuta. En mä muista oikein niistä mitään, mutta mitä mä muistan on se just se, mitä mä sanoin, se 2015 aika, 2014 aika. Silloin kun sä katosit, sä et ollut pari vuoteen ollenkaan yhteydessä. Mä en tiennyt, että niin kuin, oli mulla silleen, joskus aina joku sukulainen vaan vakuutteli, että kyllä silloin kaikki hyvin, että kyllä se tulee takaisin, kaikki hoituu ja näin. Mutta ei mulla ollut varmuutta siitä, että missä oot, mitä sä teet. Silloin mulla oli vähän rankkaa. Että samaan, niin kuin mä sanoin, samaan aikaan mun pappa kuoli. Mä mietin, että mulla ei ole ns. Sellaista miestä mun elämässä, kuka olisi siinä ns. Sisäroolissa. Et silloin mulla oli haastava. Ne oli sellaisia iltoja, tiedätkö sä istut yksin, mietit, että ei vittu, että mitä paskaa. Oot sä ollut katkera joillekin muille pojille esimerkiksi sun kavereille, kello on ollut isä kotona ja aina ehjä perhe? Mä oon kattonut, mä oon vaan ollut enemmän silleen, että yrittänyt vaikka sanoa mun frendeille, että hei, että niinku niinku arvosta sitä, mitä sulla on, koska joku päivä sä voit herää ja sulla ei ole enää sitä. Et mä oon yrittänyt enemmän vaan sanoa niille, että olkaa niinku iloisia siitä, että teillä on tollain, tiiäks, niinku hyvä perhe, kaikki on kunnossa ja niinku teidän isä on paikalla. Mutta enkä mä oikeastaan, ainoa kelle mä oon ollut katkera on sinä, mutta me ollaan riidelty niihin asioihin liittyen aika paljon ja meillä on, varsinkin sen jälkeen kun sä tulit Suomeen takaisin silloin kun mä soitin sinne KRPlle ja niinku ilmiannoin mun isän, niin sen jälkeen kun sä tulit Suomeen, vaikka me oltiin yhdessä puhuttu se ja sovittu, niin mä en tiedä, meillä oli tosi vaikeat kahdesta aluksi. Me riideltiin puheluissa ja meillä oli hetki, että me ei puhuttu 3 kuukautta toistemmekaan, vaikka se oli just paikalla. Ja... Mistä riidelitte? Mistä me riideltiin? Ei ollut oikeastaan niin kuin siinä ei mitään ollut aihetta. Niin, se oli ehkä enemmän vaan sellaista, että sä oot ollut paska isä mulle, että sulle ei ole varaa sanoa noin. Ja se oli niinku sellaista, nyt kun miettii, niin vähän turhan päivästä, että ei se oikein edistänyt mitään. Mutta sä varmaan myös purkasit jotain juttuja, mitä sä oot padonnut jonkun aikaa, kun sun isä on ollut pois ja nyt jos sun isä tulee takaisin, niin ne on varmaan juttuja, mitä pakosti tulee. Joo, musta tuntui, että se oli sellainen, että mä halusin vaan tilittää sulle sen, että miltä musta on tuntunut. Ja sitten
sun kanssa on välillä, sä oot aika kova luu, niin sanotaanko tälleen, että välillä ei ole helppo. Mä muistan yhden puhelun, sen yhden riidan mä muistan, mä soitin sulle ja mä yritin sanoa sitä, mitä mä 5 minuuttia, mä vaan tää sanoi, koita nyt puhua siihen, että mitä sulla on asiaa. Ja sitten se tuli ulos ja hirveä riita ja sen jälkeen me oltiin 3 kuukautta puhumatta. Mutta sitten me sovittiin ja todettiin vaan, että okei, että me ollaan nyt kuitenkin jo aloitettu tää somehomma ja näin, että me ollaan jo niinku viety sitä eteenpäin ja muutenkin, tiedätkö, että miksi me riidellään? Me ollaan oltu niin pitkään. Sitten kun ruvettiin tekemään niitä jaksoja, niitä podcastissa on muuta. Ja... No me riideltiin sielläkin. Niin, mutta siinäkin tuli paljon niinku asioita sulle esille ja sitten se niinku... Mä aloin ymmärtää. Vastauksia niinku asioihin itsekin. Et se, kun me tehtiin sitä podcastia, oli mun mielestä tosi hyvä. Et mä sain niinku, kamera oli päällä, niin ei voinut tapahtua mitään katastrofaalista mulle. Että jos mä kyselin sulle. Ja sai asioista vastauksia. Niin, mä sain asioista vastaukset. Se oli hauskaa. Sai kysellä luvan kanssa. Joo, se oli tosi kiva. Et ei me... Ehkä ne on ollut sellaisia, että mulla on just jotain patoutuneita juttuja, että mä haluan sanoa ne. Mä haluan päästä vaan niinku keskustelemaan niistä, mutta sitten se on tosi vaikea tilanne, koska toinen ei ole nähnyt asiaa vaikka samalla tavalla. Siitä on vaikea vaan keskustella yhdessä, niin se podcast auttoi kyllä. Et sen jälkeen me ollaan riidelty. Ootte sitten jutellut nyt teidän isän kanssa paljon asioista ja siitä poissaolosta ja siitä, miltä susta tuntuu. Ootte sitten käynyt niitä juttuja läpi, muutenkin kuin riitelemällä? Joo, ollaan. Kyllä me ollaan nyt juteltu niin. Et niin kuin mä sanoin, se podcast auttoi siihen. Me saatiin, aina jaksojen välissä juteltiin paljon asioita. No mutta miksi sä sanoit tuossa podcastissa tolleen, että mitä sä niinku tarkoitit sillä? Tai toisinpäin, säkin kysyit multa, että ajattelet sä oikeasti noin. Tai tiedätkö, niin kuin me juteltiin tosi paljon, että se auttoi. Ihan tosi hyvä. Mitä silloin, kun sä olit nuorempi ja sä tiesit kumminkin, että sun isä on tehnyt rikoksia, on vankilassa ja ehkä mahdollisesti sun isä on tehnyt paljon rahaakin, niin katoit sä sun isää jotenkin ylöspäin tai ihannoit sä niitä rikoksia? Otit sä jotain vaikutteet sun isästä? No joo, hienot autot, kauniita naisia, paljon rahaa. Kyllä mä katoin sitä silleen, tiedätkö, niinku... Totta kai, musta tuntuu, että kuka vaan, no vähän vaikea puhua muiden puolesta, mutta mä ainakin ajattelin niin, että mä leikin lapsen Hot Wheelsilla. Tiedätkö, mulla oli Ferrareita ja muut siellä. Sitten mun faija tulee hakemaan mua sellaisella autolla. Totta kai se on sellainen wow moment, tiedätkö, että wow, että miten sä oot päässyt tohon. En mä tiennyt niiden rahoja alkuperää. Totta kai mä ymmärsin sen, että ei ne välttämättä ole ihan niin kuin... Sanotaan, että mä olin ehkä 11-10. Silloin mun alkoi vähän raksuttaa, että tää jätkä ajaa 300-400 tonnin autolla. Ja silloin on autokauppa, mikä ei juuri myy autoja. Silloin mä aloin ehkä tajua sitä, mutta en mä tiedä. Mä enemmänkin vaan katoin sitä, tiedätkö, ylöspäin sitä, niin kuin, että niitä kaikki, tiedätkö, junnu. Mä katson materialistisia juttuja, että vau, hieno auto. Mä enemmän vaan niin kuin ihanoin tollaisia. En mä sitä rikollista elämää ihanoinut. Sitten kun sun isä on jossain vaiheessa ollut välissä pois, ollut vankilassa ja tuolla, niin onko sun isä yrittänyt korvata sen poissaoloa sulle rahallisesti? Että sit se on just ostanut sulle vastapainoksi kaiken? Silloin mä oon ollut nuori, joo. Silloin kun mä oon ollut, sanotaan silloin, tämän Tokan vankilakeissin jälkeen 2011, kun sä pääsit, vai mitä aikaa se on, 12, niin siinä 2012-2014 välillä, niin joo. Sitä tapahtui, että Aisa tarvit uuden salibändin maailman. Sä ostit aina mulle kaikkea, mitä niinku, tiedätkö, silleen mä halusin sen 2 vuoden ajan. Et silloin ehkä joo, mutta... Ja sä veit mut Pariisiin ja kaikkea tollaista. Mutta ei oikeastaan muuta. Musta tuntuu, että sulla on vähän sellainen tapa, että sä yrität korvaa asioita ostamalla ihmisille. Raha ei oikeasti korvaa sitä poissaoloa ja sitä isän rakkautta ja ihan sama onko se äidin rakkautta, vanhemman rakkautta. Sitä, että sä oot läsnä sun lapsen elämässä ja näytät sille oikeat tietä elämää, ei sitä voi korvata millään. Mitä Akam, jos sä oisit saanut vaikka viettää sun isän kanssa aikaa niin, että teillä ei olisi ollut niitä hienoja autoja sun muita, niin olisitko sä mieluummin valinnut sen ennen kuin sitä ei ollut hienolla autolla? 100%, totta kai. Ei, niin kuin sanoit, ei se voi korvaa sitä. Kyllä niin kuin siis on se cool, että on hienoja autoja, on se siistiä, että on hienoja kelloja ja paljon rahaa, mutta totta kai ei se korvaa sitä aikaa, minkä sä voit niin kuin viettää toisen ihmisen kanssa. Et sä mieti, jos sun vaikka äidin kanssa niin kun se on kuolemassa, niin et sä mieti, että vitsi kun äitillä oli hieno kello. Niin nyt kun sun isä oli siellä pakomatkalla sun muuta, niin yrittikö Suomen poliisi esimerkiksi hiilostaa sua kertoo Armanin paikkakuntaa sijaintiin, missä se tällä hetkellä on? No mun setä oli jäänyt kiinni silloin 2014 heti. Et se oli mun mielestä ensimmäisiä tyyppejä, ketä otettiin kiinni tähän liittyen. Ja hän kuoli
vankilassa, niin mä menin tapaamaan mun perheen kanssa sinne vankilaan mun setään. Ja siinä kun me oltiin menossa siihen tapaamiseen, niin poliisit oli siinä, ne veti mut vaan sivuun. Yhtäkkiä, mä oon mitä 15-14-vuotias. Ne vetää mut sivuun ja ne sanoo mulle tälleen, se oli ihan off record, ei mitään niinku, mä en usko, että siitä on mitään pöytäkirjaa. Ne sanoo mulle, että hei, että jos sä nyt kerrot meille, missä sun isä on, tarkan paikan, tai jos sä tiedät siitä mitään, mitä sä voit kertoa meille, niin me päästetään sun setä vapaaksi. Että haluut sä, että sun setä on vankilassa pitkään sun takia. Ne sanoo mulle tälle. Ja sä olit 14 silloin? No 2014, joo, mä oon syntynyt marraskuussa, niin joo, mä olin suunnilleen varmaan 14-15. Mitä sä vastasit noille poliiseille? En mä tiedä mitään. No mä en tiennyt mitään oikeastikaan. Siis mun isä ei ollut ensimmäiseen 2 vuoteen, kun se lähti sinne pakoreissuun niin yhteydessä muhun, koska se ei voinut olla yhteydessä. Ja sun isä varmasti myös tiesi sen, että ehkä noin tulee käymään, että sulta saadaan kysyä jotain, niin sä varmaan Armando ajattelit myös sitä, että Akamin tarvitsee tietää mahdollisimman vähän. Niin. Ja se, mitä mä tiesin, on se, mitä mun sukulaiset sanoo, että sun isä on ok ja se on jossain Turkissa päin. Sen enempää mä en tiennyt, mä vastasin vaan, että en tiedä. Ja muutenkin kuinka hölmöä, että jos nitsaa sun isä, niin sun setä pääsee vapaaksi. Joo. Sä pidit pitkään salassa, tai sä et ainakaan puhunut siitä, että sun isällä on tämmöinen tausta somessa, mutta yhtäkkiä sä rikot somehiljaisuuden. Ja mä muistan munkin Fypille tuli vaan TikTokissa yhtäkkiä, että tää ei ole mun isä, ja sit siinä oli sun isän kuva, ja sä kerroit, että sun isä on yksi Europolin etsitympiä miehiä. Mitä sä päätit yhtäkkiä tuoda tän esiin? No tää homma meni silleen, että sulla oli muistaakseni just silloin se korkeimman oikeuden se juttu käynnissä, että sul niinku se, mä en ymmärrä miten se menee kunnolla tuo oikeushomma, mutta se oli niinku uusi käsittely oli käynnissä mun mielestä siitä sun jutusta ja sitten siellä puhuttiin jotain, että se media pystyy niinku vaikuttaa negatiivisesti siihen, vaikka jos sulla on joku tietty kuva, vaikka että sä oot tosi paha jätkä, niinku tiedätkö, vaikka ihmiset on sitä mieltä, että sä oot tosi paha jätkä, että se voi vaikuttaa negatiivisesti sun tuomioon, että sä voit saada vaan sen takia vielä lisää tuomioon. Niin sitten mä juttelin mun isän kanssa ja lakimiehen kanssa siitä, että pitäisikö tehdä sellainen, että tekee niinku sellaisen, että minkälainen niinku mun isä oikeasti on mun mielestä ollut, koska vaikka sä oot tehnyt vaikka mitä, niin mulle sä oot kuitenkin silleen niinku rakastava isä, että muille sä voit olla paatunut rikollinen, mutta mulle sä oot rakastava isä. Niin sitten mä päätin tehdä sellaisen videon, missä mä kerroin, niin kuin, että kuka mun isä on. Ja sitten sitä kautta me päästiin Iltalehteen ja mä kerroin, millainen niin kuin mun isä on ollut oikeasti isänä. Se on rohkeasti tehty ja... Ei se kyllä vaikuttanut kuulemma siinä oikeudenkäynnissä mihinkään, mutta meillä oli myös se suunnitelma, että me lähdetään rakentamaan siitä sitten tätä hommaa. Niin kuin mä sanoin, että jos saisi jotain muuta, mitä voisi tehdä kuin niitä rikoksia, niin se olisi varmaan ainakin helpottaisi sitä oikealle polulle menemistä. Se oli rohkea veto. Sulla on kumminkin iso tili TikTokissakin, siellä vähän vajaa 100 000 seuraajaa ja niin kuin, olit kyllä niin kuin pitänyt sen jutun kokonaan sieltä sivusta, että oli rohkea veto, että sä kerroit, että hei. Mä mietin, että ei vittu, jos tässä menee mun someura. Mä mietin, että nyt mut leimataan johonkin, niin kuin tiedätkö, rikollinen, että mä oon rikollinen tai jotain muuta, mutta onneksi se meni silleen, että ihmiset osas nähdä sen asian silleen, että mä oon vaan niin kuin, että mun isä on eri ihminen kuin minä. Että mä en ole niin kuin tehnyt niitä asioita. Sitten tää seuraava juttu on juttu, mistä mä en tiedä, haluatko sä puhua, mutta Akam, tää on TrueCast ja mun nimi on Ronny True, joten mun on pakko kysyä. Äijä on ihan kuumotuksissa. Myös sulla on, Akam, ollut joitakin vuosia sitten päihteiden kanssa jotain ongelmia, mutta nyt sä oot ollut pitkään selvempää päässyt päihteistä eroon, onko näin? No joo, mulla oli paljon ongelmia sille, että mulla oli viihdekäyttöä tosi paljon, että mä en nyt sano mitä mä oon kokeillut ja käyttänyt, mutta paljon viihdekäyttöä, päivittäin mä polttelin pilveä. Että se oli niinku mun isoin ongelma ja sitten totta kai viihdekäyttökään ei ole hyvästä ja se vaikuttaa, jos sä vedät kokonaisen yön juhlit jossain, niin sulla on 3 päivää kalenterista poissa ja se vaikuttaa kaikkea tosi negatiivisesti. Niin joo, nyt mä oon kyllä selvinnyt ilman. Että oon mä muutama lasi viiniä aina silloin tällöin juonut ja pari olutta, mutta siihen se on jäänyt. Sana viihdekäyttö on sille ongelmallinen, koska se... No se ei jää viihdekäyttöön, se menee helposti. Suurimmalle osalle siitä tulee iso ongelma. Joo, sit sä heräät seuraavana aamuna ja sitten on vähän haasteellista nousta ylös, niin sitä helposti sitten ottaa vähän jotain, että pääsee nopeammin takaisin formiin. Ja tää on juttu, mitä mä haluan, Armando, kysyä sulta. Sä ite myit isoja määriä huumeita ja jossain vaiheessa sun poika myös käytti huumeita, mutta onneksi sulla on viisas poika ja hänestä ei tullut päihteiden käyttäjä, hän pääsi eroon päihteestä. Mutta miltä susta tuntuu se, että sun omakin poika on käyttänyt huumeita? Mä en oikeasti tiennyt sitä asiaa.
että mä sain tietää periaatteessa ihan silleen, että kun se lopetti. Silloin mä kerran. Niin. Ei ollut tiedossa mulla. Se on selkäsauna odottamassa Akam. Ja onneksi asiat meni näin, mutta... Kyllä mä sain jo sanomista, ei hätää. Kyllä mä sain jo sanomista. Joo, mutta onneksi asiat meni Mutta näin. pääasia on, että se on lopettanut. Ja... Just näin. Just näin. Ja Akam voi olla esimerkki tosi monille nuorille, ketkä tuolla haluaa elää vähän high lifea ja juhlia, että ei se ole hyväksi. Se on niinku hienoa näin. Mutta tämä oli se näkökulma, niinku, mitä mä haluaisin myös tuoda esiin, että sä myyt Arman isoja määriä huumeita ja sun pojallekin mennessä käydä köpelösti huumeiden kanssa, niin se on totta. Onneksi meni näin. Akam, sä et varmasti halua, että sun isä enää joutuu vankilaan. Mitä paljon sua pelottaa se, että sun isä rupeaa taas hölmöilään? No en mä tiedä pelottaa, mutta silleen, kyllä se on vähän silleen takaraivossa, että nyt kun mä teen tätä juttua sun kanssa, että mitäs sitten mä näytän ihan pelleltä sen jälkeen. Toisaalta mä oon pystynyt näyttämään Akamille sitä... Se on takaraivos, joo, mutta loppujen lopuksi jokainen tekee omat elämänvalinnat. En mä voi niin kuin silleen suunnitella, että nyt sä pysyt hyvällä tiellä tämän takia tai et pysy. Se on sun oma asia. Ja sitten jos se tapahtuu näin, sitten se menee niin. Se on niin. 11 vuotta kuitenkin on mennyt. Mä en ole tehnyt rikosta enkä aio kyllä tehdä. Että kyllä se tietää sen. Pystytkö se lupaa Arman Akamille, että sä et enää tee rikoksia? 100%. Lupaan. Eli nyt kun Arman pääsee pois, niin tehdään kaikkemme, että Arman saa vaikka sosiaalista mediasta työn, tekee ehkä kirjan, mitä ikinä, ja pystyt olemaan esimerkkinä muille, ketkä irtautuu rikoksista, ja saat itsellesi normaali sisältöä, ja ennen kaikkea saat viettää aikaa Akamin ja Rosan kanssa, ja mä en tiedä sun ja Rosan tilanteesta, mutta mieti, jos te jossain vaiheessa vaikka saatte perheen lisäystä, ja susta tulee ukki, mitä vaan, niin siinä on paljon hommaa, mitä sun pitää hoitaa. Ei ole aikaa olla vankilassa. Toivotaan niin. Joo, sä saat olla ylpeä sun pojasta, sulla on fiksu poika. Olen erittäin ylpeä hänestä ja Rosasta. Kiitos. No hyvä. Yhteenvetona, Arman, kannattaako rikos? Ei kannata missään tapauksessa. Ja aion tehdä töitä, että ei muutkaan tekisi. Mun nimi on Ronny True Truecast. Kiitos Arman Kiitos, ja kiitos Akam. Kiitos. Oli kiva, että tulitte haastatteluun. Kiitos. Yes. Muista seurata mun sosiaaliset mediat, TikTok sekä Instagram, niin sä tulet jatkossakin pysyä kartalla siitä, mitä Truecastissa tulee tapahtua seuraavaksi.